että sehän tässä haasteena tietyssä mielessä onkin, että jos sä yrität projisoida, että mihin asiat menee, niin sä et millään pysty tavallaan ottamaan huomioon sitä kompleksisuutta, mitä on niin eri aloilla ja miten ne ideat harrastaa seksiä ja mitä kaikkea siitä kehittyy, mutta hiton mielenkiintoinen aika olla elossa. No niin, hei Jaakko, mahtavaa, että pääsit paikalle. Yritettiin tuossa alkukeväästä niin saada sinun paikalle, mutta silloin sanoit, että ei hirveästi ole täällä Etelä-Suomessa käyntiä kesäaikaan. Niin miten on kesä äijällä mennyt? Just katsoin tuossa statistiikkaa, niin 72 täyttä päivää perhokalassa. Okei. Se on ollut aika lailla semmoinen niin kuin kantava tekijä nyt, mutta on melkein puoli vuotta, että on Helsinki ollut asiaa ja näin, mutta metsässä, koskilla, hyvin, hyvin rennosti, nauttinut paljon ja nyt taas sitten vähän aikuisten töiden pari. No niin, mitenkäs tuliko mitään hyviä kalasaaliita kesällä vai? Tuli kyllä, että nyt pääs ihan niin paljon kalastamaan, että ei ole ehkä ihan semmoinen hirveä kalakiima enää päällä, mutta oli ihan niin kuin älyttömän nättiä, että Keski-Suomea ja Kainuuta ja muuta siksakkia varmaan myös jonkun 10 000 kilometriä, että koskilla on tullut viihdyttyä ja se on vienyt kyllä mukana itseä tosi paljon. Miten sulla tuo kalastus? Harrastatko sinä ainoastaan perhokalastusta vai onko sinne sitten niin kuin ihan uistellua, heittelyä muuta? No, sanotaan, että tämmöinen epäsäännöllinen sekakäyttäjä, että kyllä mä nyt jotain kuhaa käyn jikittelemässä ja uistelua, jos sattuu sille päälle, mutta en ehkä niin kuin ite niinkään, että sit jos on jostain syystä vähän niin kuin tarjolla, niin sitten, mutta se perhostelu on sen verran hifistelyä ja sellaista, että mä ite tykkään, se antaa niin paljon kaikkea, mutta se on ollut nyt viime vuodet jotenkin ihan supermakeeta. Joo, just puhuttiin tuossa aikaisemmin, ennen kuin aloitettiin kuvaaminen, että ollaan aika samoilta paikoilta sieltä suunnalta kotoisin, niin itsekin tuli tosiaan nuorena todella paljon kalastettua. Ei perhosta, missä ei olla ikinä niin kuin meidän kamerat lähtenyt, mutta sitten tuli just uisteltu, saattoi kesällä silleen, että aamulla lähti kallaan ja sitten kävi syömässä kotona ja lähti yöksi kallaan. Just näin. Joo, sieltä se on totta kai itsellekin lähtenyt virpavehkeillä ja uistelua, mutta nyt on sitten mennyt kaiken maailman vesiperhosten anatomian tutkiskeluun. No niin, se on mielenkiintoista. Joo, itsellä on tosiaan vähän jäänyt nyt, että matkusteluja kaiken myötä ei ole hirveästi tullut kalastettu viime vuosina, mutta jospa se tulisi tuonne jossain vaiheessa takaisin. Joo. Kauan olet muuten ollut täällä? Ihan mielenkiintoista. Helsingissä? Niin. Tasan vuoden, mutta me asuin Ausseissa viimeiset 3 vuotta, että reissasin sitten vähän Aasiaa, Eurooppaa, Ausseja ympäri, että en ole niin kuin siellä päin Suomeen, Itä-Suomessa en ole ollut useampaan vuoteen. No niin, mutta hauska olla täällä. Todellakin, mukava, kun pääsi paikalle. Hei, haluatko tässä kuuntelijoille, jotka eivät välttämättä vielä, jos ei joku tiedä sinua, niin kertoa, avata vähän, kuka on Jaakko Halmetoja? Joo. Mä oon nytten, olisiko 13 vuotta käytännössä puhunut duunikseni, eli kierrän ympäri Suomea ja maailmaa, terveyshyvinvointi, nykyään ehkä vähän myös tämmöinen tietynlainen tulevaisuuden tutkimus kautta vähän, että varsinkin minne niin kuin hyvinvointi- ja elintarvikeala on menossa, niiden teemojen tiimoilta, yrityksille ja sitten totta kai kaikenlaisissa tapahtumissa. Ja sitten nyt ehkä joku 6 vuotta köhkö suurin piirtein totta kai meidän biohakkerointiprojektit ja tämmöinen vähän teknologia flirttaileva teema on ollut aika keskiössä. Ja sen lisäksi sitten niin mulla on kourallinen lähinnä just terveysalayrityksiä, kelle toimin neuvonantajana tai tein jonkinlaista tuotekehitystä tai muuta, mutta siinä ehkä tämmöinen työkuva summattuna ja ylipäätään luonto ja kokemukset kiinnostaa ja niiden tiimoilta sitten mennään tuolla ristiin rastiin, mutta tämmöinen terveysala vaikuttaa. Joo, miten hei tuon biohakkeri-termi, sitä on monesti yrittänyt jollekin selittää silleen suht selvästi ja siinä ikinä ehkä siinä ei ole semmoista selkeää kuvausta, niin miten avaisit jollekin, kuka ei tiedä, mitä on biohakkeri tai biohakkaus, niin miten se oot niin kuin yleisesti avannut sitä ihmisille? Joo, ja se on ehkä siinä mielessä just kiinnostavaa, että termit totta kai elää vähän kulttuuria kaiken suhteen, mutta se on aika tämmöinen sateenkaaritermi, jonka alle nyt voi periaatteessa lukea, jos nyt miettii jotain Netflixin uutta Biohackers-sarjaa, niin sitten se menee sinne jonnekin geenieditointiin ja hyvin hyvin semmoiseen niin kuin korkealentoiseen puoleen. Mutta sitten periaatteessa kyse on siitä, että miten me voidaan vaikuttaa meidän hyvinvointiin, elimistön toimintaan, teknologian, luonnon, periaatteessa kaikkien välineiden kautta, mutta ei siihen mitään semmoista ihan niin kuin vedenpitävää selitystä itselläkään vielä ole, mutta tämmöinen niin kuin terveyden optimointia teknologia ja luonnon avulla.
Eikö se ole kuitenkin suht uusi termi vielä? No on niin, joo, ja varmaan vähän lähinnä tämmöinen niin hieman sinne nörttipuolelle flirttailujuttu, että sinällään kysehän on aika samoista asioista, mistä nyt on tietysti ihan älyttömän pitkään puhuttu, mutta se on nyt vähän ehkä tämmöinen insinöörihenkisempi systeemiajattelulähestyminen ihmiselimistöön. Katsotaan, että okei, meillä on joku ruoansulatusjärjestelmä, niin miten sä voit vähän niin kuin hakkeroida, laittaa sen osiin ja mitkä muuttujat siihen vaikuttaa. Ja ehkä sillain tietynlaisen filosofian tasolla vähän uudenlainen kulma, mutta terveydestä puhutaan. Onko ikinä sitä tuntunut, kun tuossa niin kuin monesti jos biohakkereista puhutaan, niin se on niin kuin kaiken elämän osa-alueiden optimointi, että kaikki pitäisi tietyllä tapaa optimoida. Onko ikinä ollut semmoinen olo tai tuleeko semmoista olo, että niin kuin menee tietyllä tapaa vaikka hulluuden puolelle se, että niin kuin on liikaa kaikkea, mitä pitäisi niin kuin noudattaa ja optimoida? Niin onko semmoista oloa itsellesi? No se on ehkä itselle, että tämä on kuitenkin jo nyt jonkin aikaa tullut sektoria seurattua, niin aika hyvin huomaa sosiaalisempien ilmiöidenkin kautta sen, että missä vaiheessa ihmisen psykologia menee siihen vähän ehkä väärällä kulmalla, josta pitää ja täytyy ja näin, versus se, että se on enemmän semmoinen minä saan tyyppinen ajatus, että me nähdään enemmän mahdollisuuksia ympäristössä ja sitten lähestytään niitä sillä vauhdilla, mitä itselle tuntuu hyvältä ja näin, mutta ei henkilökohtaisella tasolla, mutta totta kai sen näkee tosi monissa ihmisissä, oli se sitten safkan tai terveyden tai minkä tahansa suhteen, että siitä tulee enemmän semmoinen puoliuskonto ja aiheuttaa stressiä ja näin, mutta se on vähän kompleksisempi ilmiö sitten, mutta mä en niistä ehkä niitä työkaluja niinkään syytä, vaan enemmän sitä kokijaa, joka sitä sitten katsoo tietyllä tavalla, mutta tietollisia tuskoa ymmärrys ei, niin kai se aina on, että sit jos me hiffataan jotain vähän sellainen syvemmin, niin sitten se tiputtaa hartioita ja jos se taas tulee enemmän sillä, että pitää täytyy muuta, niin sitten saattaa tulla vähän ongelmia. Onko sulla muuttunut tuo suhtautuminen sitten niin terveyttä ja ravintoa kaikkien tässä vuosien varrella niin vähän rennommaksi, kun monesti huomaa, jos kun aloittaa vaikka niin kiinnostumisen niin terveydestä aiheena tai niin ruoasta, mitä niin syöpi, niin se saattaa mennä just suorittamiseksi tietyllä tapaa. Onko sulla muuttunut suhtautuminen kaikkien terveyteen isosti tässä viime? No joo, mutta ei ehkä niinkään tossa mielessä hyvin konkreettisesti. Enemmän se on ollut semmoinen, että mä oon itse tykännyt totta kai pitkään, oli sitten treenipuolella, minkä tahansa elämänsektorin suhteen, niin vähän semmoista journalismia, missä sä menet syvälle itse siihen aiheeseen, jotta sä myös kokemuspohjaisemmin ymmärrät, että mistä sinun on kyse. Mutta mä oon itse ehkä koskaan lähestynyt sitä kuitenkaan nimenomaan niin semmoisella niin kuin striktillä mallilla, että enemmän se on ollut sitä, että on ollut kiinnostava kokeilla erityyppisiä juttuja ja totta kai pitkässä juoksussa sä vähän opit sieltä, että okei, tää on nyt oikeasti aika olennainen juttu ja tää oli vähän sitten vähemmän tärkeä ja näin poispäin, mutta sitä kai se meillä kaikilla vaatii, että yleensä ihmiset innostuu jostain, mikä ikinä, vitsi veriryhmä, ruokavalio tai pH-dietti, ketogeeninen ja sit me opitaan sen kautta jotain, mutta ehkä kyse on enemmän siitä, että oliko se nimenomaan opettaja vai tuliko siitä semmoinen niin kuin identiteetti ja uskonto ja kaikki tämä, mutta niin paljon nähnyt totta kai eri lähestymisten tavallaan yhtymäkohtia ja muuta, että sitten sieltä alkaa itselle tulla tietyssä mielessä rentoutta just sen kautta, että sitten fokus ei mene ehkä niin epäolennaisiin juttuihin helposti, mutta sitä kai jonkinlainen kypsyminen ja vanheneminen on kaikissa mielissä. Että. Kyllä. Mistä sulla ihan alun perin niin kuin lähti tämmöinen kiinnostuminen niin kuin ruokkaan ja kaikkien terveyteen näin vahvasti? No, ehkä lyhykäisyydessä mun tietynlainen vitsi on ollut, että mun kummatkin vanhemmat on ollut liikunnanopettajia ja mut on siitetty jossain Vierumäen pukuhuoneessa. Että se tavallaan lähtö tähän elämään on ollut aika vahvasti itsellä sitä, että on tullut sportattua niin kuin ihan kaikenlaista ja totta kai terveys sitä kautta myös ollut aika keskiössä, mutta varmaan aika tyypillisesti sillä tavalla, että sitten teini-ikäisenä, kun ruvennut bodaamaan ja ruvennut sen puoli kiinnostumaan ja jotain vitsin pakkotoistoa lueskellut, niin sitten se on tullut se niinku maitorahkameininki ja kaikki tällainen ja sitten pikkuhiljaa siitä itse on kiinnostanut se vaan niinku aihealueena tosi paljon ja sitten mä muistan joskus armeijan aikaan tuli kaikki kivikautiset ruokavaliot ja muuta ja sitten me lähdettiin testailemaan ja tyyppailemaan niitä kavereiden kanssa ja sitten jossain vaiheessa tuli ehkä se vedenjakaja itselle, että no okei, että haluanko mä nyt lähteä tähän tavallaan vähän perinteisempään oppipolkuun ja muuhun. Ja sitten mä olin vähän sellainen, että okei, että ei hitto, että jos mä saisin tavallaan luoda oman päivän ja kaikki, niin okei, että mitkä mua niinku oikeasti kiinnostaa. Ja sitten mä rupesin vaan itse opiskelemaan tosi paljon
lähinnä just ravitsemusta, koska se on ollut jotenkin semmoinen hyvä tavallaan kaikkia yhdistävä tekijä, joiden kautta pystyy sitten käsittelemään myös muita ilmiöitä ja näin, mutta enemmän se on ihan lähtenyt siitä, että itsellä on ollut kuitenkin niin vahvasti tuo sporttipuoli ja tullut aina treenattua kovaa, että sieltä se on mennyt pikkuhiljaa sen pelkästään suorituskyky maailman läpi tavallaan sinne niin kuin terveyskenttään, koska ne on aika eri maailmoita kuitenkin, että onko se joku vitsi beta-alaniin ja tätä ja tätä vai sillain, että okei, että miten sä saat niin kuin jatkuvaa hyvää oloa tai vastaavaa, mutta sieltä se lyhykäisyydessä on lähtenyt. Joo, ja varmaan hauska huomata, niin kuin, kun joskus aina luulee, että niin kuin tietää paljon terveydestä, mutta oikeasti eikö kaikki olla täällä maailmassa kuitenkin niin lapsen kengissä vielä sitä, mitä luullaan, mitä on kokonaisvaltainen terveys, miten jotkut toiset yhdisteet niin kuin liittyy johonkin toiseen, että se on niin kuin niin. Niin, ja siis ehkä semmoinen niin kuin tietynlainen varsinkin, kun on tuijotellut tähtiä ja kaikenlaista niin kuin luonnossa, niin se jotenkin muistuttaa sitä, että miten tyhmiä tietyllä lailla meidän ihmisten luomat rakenteet on verrattuna siihen kompleksisuuden määrään, että sä otat jostain tuosta kukan mullasta sen niin kuin kourallisen, niin siinä on periaatteessa enemmän kompleksisuutta, mitä niin kuin tässä koko rakennuksessa sillä jotenkin niin kuin datan valossa, että totta kai meidän ymmärrys on rajallista, mutta se kai se mielenkiintoista onkin, että kun me ruvetaan vähän hiffaamaan ja ymmärretään, niin me ehkä osataan arvostaa sitä myös enemmän. Ehdottomasti. Mistä sulla sitten lähti aika nopeasti niin kuin oman yritystoiminnan puolelle kanssa tämä niin kuin terveys? Oliko se ekat yritykset, oliko joku kahvila Tampereella vai mikä smoothie bar vai mikä joo, se oli? Ne on ollut pikkasen myöhemmin. Ihan alkuun mä tein silloin PT-hommia ja liikunnanohjausta ja sen kautta ehkä vähän sitä niin kuin ravintopuolta sitten lähdettiin kehittämään. Perustettiin semmoinen Numen Oy joskus back in the days ja se oli enemmän niin kuin tämmöistä sporttaus, valmennus, ravinto, mentaalipuoli, kaikki tällainen. Ja sitten vähän myöhemmin mulla oli tosiaan muutamakin tämmöinen kahvila Tampereella ja monenlaista erilaista pakurin myyntiä siinä tuli testailtua ja näin, mutta sieltä se sitten ehkä löytyy jollain lailla vähän, että mitkä ne omat pidempikestoiset kiinnostuksen ilmentämismuodot on, mutta silloin junnuna on lähtenyt tavallaan omaa polkua ja yrittäjyyshommia ja matka on mahtunut sitten monenlaista. Mm. Mitkä on semmoisia niin kuin tärkeimpiä peruspilareita sitten sulle niin kuin terveyden ja vaikka ravinnon osalta, mitkä ei niin kuin, oot huomannut, että ei yleisesti ottaen muutu vuodesta toiseen, vaikka jos trendit saattaa vaihtua, joka vuosi tulee, jos tämmöinen joku trendikäs juttu vuodeksi, joku ruokavalio tai muu, mitkä sulla on pysynyt tässä vuosien varrella aina mukana? Joo, ehkä vaan selkeytyksenä myös se, että ne on tosiaan mun henkkohtijuttuja ja se kai ravinnossa on vähän jo pikkuhiljaa hiffattu, että jokaisen tulee löytää se oma juttu, että ei ihan liikaa voi yleistää, mutta varmaan semmoisia niin kuin vähän poikkeuksellisia juttuja itselle on se, että mä kyllä käytän edelleen vuodesta toiseen tosi ison määrän kaikenlaisia siis maustekasveja, rohdoskasveja. Tavallaan se on sellainen komponentti, mikä ei varmasti ole ihan joka sirkkaliisan dietissä osana. Sieniä, bakteereita, hapatteita, totta kai kaikenlaiset villivihannekset, mä viljelen itse paljon juttuja. Että se on koko ajan ehkä summattuna mennyt sieltä jostain niin kuin lisäravinteiden ja muiden maailmasta niin kuin kirjaimellisesti lähempää yhteyteen siihen, että mikä tämä organismi nyt on, mitä mä syön ja miten tähän voidaan vaikuttaa. Ja et siihen suuntaan oikeastaan kaikki on kiinnostanut koko ajan enemmän ja näin, mutta siis marjat, kaikenlaiset yrtit, rohdokset, sienet, hapatteet, sen jälkeen se on melkein aika semmoinen niin kuin klassinen, että paljon kasviksia ja puhasta proteiinia ja that's about it. Lähdevesi on ollut itselle semmoinen, mitä mä oon kanssa nyt vuosikymmenen käynyt aika lailla ympäri Suomea eri lähteiltä niin kuin oikeasti siis luonnosta hakemassa. Ja että on siellä semmoisia tiettyjä muuttujia, jotka on pysynyt itselle jotenkin tärkeinä tekijöinä, mutta en mä mitään avaruusruokaa päivästä toiseen syö. Että aika perusjuttuja pienellä twistillä ja totta kai sitten niin kuin laatutekijät ja muut on semmoinen, mikä on koko ajan pikkuhiljaa mennyt lähemmäs sitä, että mistä se safka tulee. Niin jostain taisin sinun podcastista tai mistä josta haastattelusta just kuunnella, että se niin kuin lähdevesi on mielestäni aina ollut sulle se niin kuin sellainen tosi tärkeä, että se ei ole pelkästään sen puolesta, niin kuin, että saat juo sitä niin kuin puhasta vettä, vaan se on sulle tietynlainen kiitollisuusharjoitus, kun sä käyt sieltä purolta hakemassa tai, niin kuin sitä vettä. On ja sitten ne on, no totta kai vesi nyt monessa mielessäkin on itsellä, olisi avantouinti tai mikä tahansa luonnonvesissä uiminen tai virtavesien niin kuin tila ja siis kaikki, että vesi on ehkä jotenkin semmoinen, missä musta herää myös pieni aktivisti siinä mielessä, että me ollaan
kustussektori kyllä Suomessa aika tehokkaasti. Ja nimenomaan se, että varsinkin just jos reissaa ympäri maailmaa enää, niin sitä tajuaa sillä, että ei hemmetti, meillä on Suomessa aika makeita juttuja. Ja sitten miten pieni määrä ihmisistä, tai tavallaan ehkä niin kuin lyhyenä tämmöisenä muistutuksena, että helpoin tapa tehdä itsestäsi niin kuin äärettömän vauras on nähdä arvoa semmoisissa asioissa, missä muut ei näe. Hmm. Niin itselle se, että miten liekeissä mä oon, kun mä saan sitä jotain puhasta vettä ja tajuan, että on kaasumuotoiset mineraalit ja hyvät bakteerit. Se on niin kuin, että eihän me mietitä sillain vedestä esimerkiksi, että meillä on niin kuin villiä vettä. Samalla lailla kuin, että on joku nokkonen, se on niin kuin villikasvi, se on se vähän niin kuin susiversio jostain kasvimaailmasta ja se kun salaatti on niin kuin se chihuahua. Ja me mietitään vedestä samalla lailla, mutta se on myös yksi niistä jutuista, että emme oikeasti tiedetä yhtään mitään vedestä vielä. Meillä on niin kuin hyvin, hyvin rajallinen ymmärrys siitä, miten perustavanlaatuinen juttu se on. Ja se kiehtoo mua myös semmoisena niin kuin praktiikkana. Mä en tiedä sitä vielä hirveästi mitään loppujen lopuksi, mutta se, että mä teen sen kanssa ja toimin, niin se opettaa loppujen lopuksi. Mutta se on hyvä kiitollisuusharjoitus käydä lähteellä. Kyllä. Ja muutenkin, jos sanoit, että niin kun se, että niin kun huomaa arvoa siinä, missä muuten ei huomaa, niin jossain haastelussa joskus aikaisemmin katoin, kun kävit joskus Amazonilla niin reissä, niin sanoit, että siellä olitte pari viikkoa siellä ihan viidakon keskellä, ja sitten kun sieltä tuli pois ja kuuli musiikkia pitkästä aikaa, niin se oli silleen, että niin kun oikeasti musiikki kuulosti aivan helvetin hyvältä. Jep. Ja noi on niin kontrastit opettaa. Sitähän se aina on ja mehän tehdään sitä pienessä mittakaavassa melkein kaikki jollain lailla. Että nyt se voi olla joku digitaalinen detox ja sitten jengi, että vähän huumassa tästä taskujumalasta. Mutta tavallaan, että me otetaan etäisyyttä johonkin ilmiöön, niin nähdään se paljon niin kuin puhtaammilla silmillä ja näin. Ja totahan totta kai kaikenlaiset retkeilykokemuksetkin on aina sellainen, että vitsi, LVI-olosuhteet aika kova juttu sen jälkeen, kun sä oot ollut jossain, että sit me hetken aikaa nähdään. Tai joku siis, nää on niinku klassisia matkustajia, että sitä tuut Suomeen ja oot sellainen, että aika siistiä, että meillä on niinku suihku, jossa on riittävästi painetta tai jotain, niin kuin, että kaikki noihän on sellaisia muistutuksia siihen vaan, että miten siistejä juttuja meillä on ympärillä, mutta musiikki oli silloin kyllä semmoinen, että herran jestas. Mitä olisi maailma ilman musiikkia. Niin, sitä, kun se on niin saatavilla nykypäivänä ihan kaikkialta, saat milloin vaan kuunnella niin miljoonia ja miljoonia kappaleita, niin ei sitä osaa ehkä arvostaa tietyllä tapaa. Ja sitten toi on ehkä semmoinen klassinen esimerkki myös siitä, että me ei tarvitse mennä hirveän montaa vuotta tai vuosikymmentä varsinkaan taaksepäin. Niin kuvittele se tilanne, että joku olisi ollut sillä, että joo, että mulla on kaikki maailman musiikki saatavilla. Mm. Niin se vaurauden määrä on aivan tajuton siihen, eikä me mietitä sitä niin kuin päivittäin. Että sulla on se joku Spotify tai YouTube ja sulla on kirjaimellisesti kaikki maailman musikaalinen vauraus niin kuin nollakustannuksilla saatavilla. Noi, jos puhutaan disruptiosta tai jostain, niin noi on vähän semmoisia, mitkä helposti ohitetaan jotenkin, että miten perustavanlaatuisia juttuja ne loppujen lopuksi on. Ja sitten ne on, pitää maksaa 4,90. Noi on vähän samantyyppisiä ilmiöitä, mitä mä mietin vaikka Safkan suhteen. Mm. Nyt meillä on ekaa kertaa kirjaimellisesti ihan kaikki ruuat ja jutut, mitkä olisi joskus ollut, että joku kuningas ei olisi voinut ikinä saada edes käsinsä sellaista vaurauden määrää. Ja sitten me ollaan jotenkin ihan rikki siinä, että pitääkö nyt syödä pekonia vai porkkaa. Toi on ehkä myös siihen perustavaan ajatukseen, että me lähestytään juttuja myös aika sillä tavalla, että anna mulle vastauksia versus se, että me ollaan niin kuin uteliaita ihmisiä karkkikaupassa, missä se niin kuin vaurauden määrä on semmoinen niin kuin innostava tekijä sen sijaan, että se on kuormittava. Niin, oli se. Muistan itsekin, kun puhuttiin tästä aiheesta, niin just joskus nuorena, kun sai jonkun ensimmäisen puhelimen, niin sitten piti tilata miltä joltain sivulta joku soittoääni siihen puhelimeen. Kyllä. Ja se maksui sitä kuin 4 euroa, millä hinnalla saat nykyään kaiken periaatteessa ilman mainoksia. Niin, homma, niin on se hauskaa, ettei sitä osaa arvostaa silleen moni ihminen. Niin, mutta noi on ehkä sellaisia hyviä muistutuksia vaan siitä, että jos joku pitää sitä jotain kiitollisuuspäiväkirjaa tai muuta, niin vähän semmoista niin kuin perusjutuistakin niin syventämällä löytyy aika perustavanlaatuisia juttuja. Kyllä. Puhuit tuossa niinku digitaalista detoksista, niin teet se itsestä tämmöistä paljonkin. Totta kai kun liikut niin paljon luonnossa ja oot silleen, niin onko sulle jotain, nykyään on tietyllä tapaa trendivistä kuin dopamiinidetoksi tai just digitaalinen detoksi, niin kuuluuko nämä sinun niinku omaan rutiiniin millä tavalla? Ei oikeastaan sillain, että mä tekisin niitä jotenkin sen tarkemmin, että mä oon ollut sillain aika tarkka ton suhteen, niin ei mulla ole ikinä ollut mitään niin kuin sosiaalisen median appeja missään puhelimessa tai mitään notifikaatioita. Se on mun mielestä jotenkin huonoa filtteröintiä, jos me annetaan liikaa inputtia. Että sit se on ehkä vähän kaikessa nimenomaan se, että sä lähestyisit sitä systeemiä enemmän sen kautta, että sulla on jo joku tarve ja sit sä lähdet etsimään sitä
versus sen, että sä annat liikaa sen ympäristön syöttää sulle dataa. Että se on ehkä semmoinen perustavanlaatuinen lähestyminen itsellä ollut noihin juttuihin, mutta mä oon tosi huono vastaamaan puhelimeen. Tai niin kuin, että totta kai mulla nyt on niitä tiettyjä piirteitä ja muuta, mutta en mä kaikki mahdolliset Facebook-sivut ja muut, mulla on kaiken maailman softaa siinä päällä, että se poistaa kaikki newsfeedit ja tulee joku hengitysharjoitus ennen kuin sä meet sinne, että sä muistat, että no, joku on pikkusen optimoinut tätä juttua, niin kuin nimenomaan kaappaamaan sun dopamiinijärjestelmän tai näin, mutta enemmän se oli ehkä esimerkki just siitä, että ne on sellaisia asioita, missä ihmiset ottaa etäisyyttä, jotta näkee vähän sitä omaa suhdetta selkeämmin, mutta ei ehkä ole niin kuin henkkohtasolla niin ongelmallinen juttu ollut. Joo. Eli otat silloin niin kuin tietyn sosiaalisen median haltuun, kun voit käyttää sitä. Kun monen, miten itse näen, niin suurin osa ihmisistä sosiaalinen media käyttää heitä. Eli niin kuin siihen, että käytä hyväksi sitä platformia johonkin asiaan. Just näin. Et se on ehkä vähän niin kuin kaikessa, niin onko se sisältä ohjautuvaa vai ulko-ohjautuvaa. Ja sitten kun noita juttuja optimoidaan niin paljon, niin ehkä korostuu vaan entisestään se, että sä oot itse tietoinen siitä, että mitä se antaa ja mitä se ottaa ja mikä se suhde on. Joo, miten puhuit siinä alussa, kun esittelit itseäsi, niin sanoit, että niin kun just tuo tulevaisuuden tutkiminen on tietyllä tapaa yksi niin kun sinun pääalueista tällä hetkellä, niin mitkä on semmoisia asioita, niin kun just terveyden ja teknologia, jos tuo siihen terveyteen lisäksi, niin semmoisia asioita, mistä sinä olet itse fiiliksissä tai mitkä niin kun kiinnittää erityistä niin kiinnostusta sulla tällä hetkellä just tulevaisuuteen? No, totta kai toki on vähän semmoinen, että mä oon itse aika sillain naturalisti ja nimenomaan tykkään sitä ajatuksesta, että miten paljon sellaista ihmettelyä, moniulotteisuutta luonto itsessään tarjoaa, mutta sitten se on ollut vähän niin kuin väistämätöntäkin mennä just sinne biohakkerointimaailmaan, koska se vaan tulee tapahtumaan, että kaikenlaiset sensorit ja muut kiipeä osaksi meidän kyborgisuuttamme koko ajan enemmän ja enemmän tulevaisuudessa, että sitten sekin on vähän semmoinen, että okei, realiteetit, että tämä tulee tapahtumaan ja mun täytyy ottaa tästä selvää ja näin, että onhan ne niin kuin samaan aikaan, kun niissä on paljon erilaisia haasteita ja mitkä pohjimmiltaan muuttaa meidän ihmisyyttä tosi perustavalla tavalla, niin kyllähän mua kiinnostaa kaikki lähtien jostain kantasoluterapioista siihen, että miten se joku aurasormus-tyyppinen juttu näyttää 5 vuoden tai 10 vuoden päästä. Että enemmän se on ollut semmoista mietiskelyä nyt, että miten me voidaan nähdä tiettyjä heijastuksia meidän käyttäytymisessä ja vähän projisoida sitä niin kuin 3-5 vuotta eteenpäin. Ja ehkä se on ollut myös sillä tavalla, että itse on niin paljon seurannut koko tätä kenttää ja aika monenlaisia ihmisiä ja tahoja, jotka tekee. Sitten on ollut jonkinlainen hunch aika pitkään siitä, että on heittänyt jotain vähän niin kuin ennusteita ja sitten on mennyt kohtuun lähelle, niin siitä on tullut vähän ehkä enemmän sellainen jonkinlainen kredibiliteetti myös sitten puhua niistä aiheista ja näin poispäin. Mutta ei siellä joukossa ehkä mitään sellaista ihan yksittäistä juttua, mihin mä nyt olisin sillä, että this is the shit, että on kaikki vitsi, nyt taitaa olla Elon Muskilla Neuralinkin joku julkistus. Niin kuin, että kyllähän noi kaikki on niin isoja muutoksia sillä aikataululla, mitä ne sitten oikeasti ottaa, että me saadaan niistä käytännön sovelluksia, mutta koko toi kenttä kaikkeudessaan niin on kuitenkin semmoinen, mitä mä totta kai seuraan äärimmäisellä mielenkiinnolla, mutta varmaan eniten mä oon puhunut nyt viime vuosina kuitenkin siitä, että miten se tavallaan digitaalinen biologia, että me tavallaan tehdään läpinäkyväksi myös meidän keho. Niin kuin oli se sitten jotenkin sensoreiden tai muiden kautta, niin se on ehkä sellainen niin kuin tietynlainen ydinpointti, minkä äärellä on tullut vietettyä aika paljon aikaa. Joo, niin eikö se Muskin Neuralinkki, jostain muistan, olisiko se ollut joku haastattelu just Joe Roganin podcastissa, että se kertoi, että se uskoo siihen, että lopuksi, niin kun se, eikö se tällä hetkellä, että joku pieni siru olisi myös sinne aivoihin, mutta loppujen lopuksi tyyliin puolet aivoista olisi niin teknologiaa. Niin. Ja onhan se tietyssä mielessä jo nyt. Koko sun muisti tietyssä mielessä on jo ulkoistettu ja monenlaiset, että niin, no jos sä nyt katsoisit jo nää alieniä niin kuin maailmaa, niin kyllähän se näyttäisi siltä, että nämä niin kuin ohjaa meitä. Kyllä. Koko meidän fokus on niin kuin noiden laitteiden äärellä ja kyllä se tulee integroitumaan vielä enemmän. Ja onhan sitä tapahtunut pitkään. Tämä on se klassinen esimerkki, että jollain luennolla, jos mä niin kuin näytän, että no okei, että kuinka monella on silmälasit ja näin, niin että no miellättekö te ittenne niin kuin kyborgiksi? Että sulla on niin kuin lisävaruste, mikä olisi ollut just siellä jossain Amazonaksella 100 vuotta sitten aika perustavanlaatuista jotain niin kuin
metsästys- tai keräilyteknologiaa, että sä pystyt niin kuin optista hermoa optimoimaan jollain laitteella tai näin, mutta tai jotkut proteesit, tekonivelet, kaikki nämä, niin mehän ollaan pitkään jo tehty jossain määrin sitä, mutta se kehityskäyrä tulee vaan kiihtymään, niin toi on ehkä just semmoinen, että meidän ihan niin kuin ihmisyys muuntuu aika perustavalla tavalla suhteessa nimenomaan laitteisiin ja teknologiaan. Mm, ehdottomasti. Oot varmaan kans tuosta, mikä itse on kiinnostunut sille aiheena, just niin kun teknologian ja kaiken tulevaisuuden kannalta niin kun ikääntyminen on varmaan siihenkin todella paljon niin terveyden osalta kiinnittänyt huomioon, jos varmaan David Sinclair on suht tuttu henkilö, niin hänen jotain paljon on niin kun materiaalia kuluttanut itse, niin miten itse niin kun uskot, miten pitkälle vaikka ihmisen niin kun elinikää voi pidentää silleen tulevaisuudessa? Ootko? Siinä on ehkä vähän se tietty mindfuck-ilmiö sitten, että jos siellä ratkaistaan niitä perustavanlaatuisia ongelmia, niin sit se, ei ole niinkään sillain, että no sit se on 120 vuotta, vaan sit se voi ollakin se niinku 400 vuotta. Niinku, että se on jotenkin semmoinen mittakaava, mitä me ei ihan ymmärretä, mutta kyllähän noin niinku radikaaleimmat propellihatut on jo sitä mieltä, että nyt jos sä pysyt hengissä vaan, sä et jää autoalle tai muuta, niin aina sen niinku vuoden aikana keksitään teknologia, joka pidentää sun elinikää yli vuodella tai näin, me ollaan jo kuolemattomia. Mutta ei mulla oikeastaan tohon ole mitään, koska mä en ymmärrä niin perustavalla tasolla kuitenkaan tiettyä problematiikkaa. Että totta kai ne myydään mediaa ja näin, että tää on jo niinku aika lailla ratkaistu ja näin. Ja sit joku on vähän sanonut, että no, täällä on vielä pari aika perustavanlaatuista juttua. Mutta sanotaan näin, että mä en olisi yllättynyt, että mun elinaikana niin me pystytään vähintään tyyliin tuplaamaan meidän elinikä. Tai jotain, että se on niin jo semmoinen mittakaava, mikä on vaikea käsittää tai näin, mutta todennäköisesti niin kuin ihan huomattavia harppauksia. Eli paljon tapahtuu. Varmaan jälkeenpäin katsottuna tämä 50 vuoden ajanjakso on silleen, että tässä tapahtuu aivan jäätävän iso muutos. Ehkä sitä ei ymmärrä tässä päivittäisessä elämässä oikeasti, mitä kaikkea tässä ympärillä tapahtuu. Se on ja ihan koko ajan, että sehän tässä haasteena tietyssä mielessä onkin, että jos sä yrität projisoida, että mihin asiat menee, niin sä et millään pysty tavallaan ottamaan huomioon sitä kompleksisuutta, mitä on niin eri aloilla ja miten ne ideat harrastaa seksiä ja mitä kaikkea siitä kehittyy. Mutta hito on mielenkiintoinen aika olla elossa. Ehdottomasti. Eikö se, tai just Sinclair sanoi, että niin kun periaatteessa jotenkin 20% sun DNAsta on vaan tullut sun vanhemmilta, sen 80% sä voit itse vaikuttaa, kun yleisesti ottaa luullut, että sä oot periaatteessa sulla niin kun kaikilla sun perheenjäsenillä on ollut jotain sairauksia, niin todennäköisesti tulee sulle niin kun itelles, vaikka se on vain 20% jos se nykyinen ennuste siitä. Niin ja toi nyt on varmaan ehkä, mä en tiedä, onko se niin paljon median tai muun kautta tullut, mutta onhan noita niin kun varmaan 80-luvulta asti jo niin kun epigenetiikka ja just se ajatus, että sun geenit on vähän niin kuin klassisena metaforana se ladattu ase ja sitten se ympäristö joko laittaa sen niin kuin holsterin tai sitten ampuu sen, että totta kai niin kuin kaikki meidän ympäristötekijät muokkaa meidän geenien ilmentymistä paljon enemmän, mitä ehkä niin kuin perus Juha-Matti on nimenomaan miettinyt, mutta siitä me ehkä ymmärretään taas enemmän ja enemmän koko ajan. Joo. Miten oot paljon puhunut myös niin kuin esimerkiksi kylmäkuumasta ja paastoilusta varsinkin kanssa, niin minkälaisia niin kuin nämä on sinun niin kuin normirutiinin tai aika aktiivisesti kanssa harrastaa? Ne on kyllä korostunut koko ajan, että se on jotenkin hauskaakin miettiä, että miten jos katsoo tavallaan koko biohakkerointikenttää ja näin, niin loppujen lopuksi siinä on kuitenkin kyse aika vahvasti siitä, että meillä on tämmöinen niin kuin geneettinen avaruuspuku, joka on sen niin kuin 200 000 vuotta kehittynyt ympäristössä, joka on nimenomaan paljon lähempänä sitä jotain sademetsää kuin tätä kuutioa, niin loppujen lopuksi kaikki ne välineet on enemmän tai vähemmän sen mallintamista, mihin meidän biologia on sopeutunut. Ja jos nyt miettii meidän kehityshistoriaa, niin ruokaa ei ollut ihan koko ajan saatavilla ja lämpötilan vaihtelut. Kaikki nämä on niin koodattuja meidän kovalevyllä, että jos sä haluat saada irti kiinnostavia ilmiöitä tästä liharekasta, niin sitten se menee nimenomaan tuohon, että okei, altista itse enemmän elementeille, kaikki tämä. Ja sen takia, totta kai kun itsekin on mitannut paljon ilmiöitä ja tehnyt tavallaan eksperimenttejä, niin sitten saa vaan hiffaat just, että okei, että jos mä nyt oikeasti haluan saada jotain aikaiseksi, niin ne menee aika noihin ydinjuttuihin. Silloin paastot, lämpötilavaihtelut, kaikki on todella, todella olennaisia ja siinä se niin kuin mun oma tietynlainen Maslowin kellari on. Tosi paljon tulee tehtyä kylmän ja kuuman kanssa juttuja, avantouinnit kaikki, ne on niin kuin just tänään sanoin tuossa kaverille, että vitsi, että ootan taas, että veden lämpötilat tippuu ja näin, koska ne on niin perustavalla tavalla sellaisia
hyvää oloa ja niin kuin meininkiä luovia juttuja, että ne ei ole ollut itselle enää pitkään aikaan sellaisia, että no ihan kiva, jos siellä täällä vähän pääsee vaan, että niistä on tullut just sellaisia tosi fundamentaaleja asioita, mitä mä priorisoin paljon just sen takia, että sit jos mä vertaan, että mä syön 56 grammaa mustikoita ja magnesiumalaattia ja näin versus se, että mä käyn niin kuin, no, vaikka jotain niin kuin vetämässä maasta kovaa, niin se vaste on niin paljon vahvempi, että silloin sä priorisoit sen niin kuin 80-20 meiningin aika vahvasti noihin paastojutut ja vastaavat. Totta kai mä nyt on älyttömän pitkään tehnyt jossain muodossa puolipäivä paastoilua ja näin, mutta ehkä nyt uudemman tutkimuksen valossa sitten mä oon vielä orjallisemmin tehnyt kvartaaleittain pidempiä paastoja ja tämän tyyppisiä, mutta kaikissa noissa yhtenevä tekijä on kuitenkin se tietty hormeesi, että me haastetaan meidän elimistöä vahvoilla ympäristöelementeillä ja sitten meidän keho adaptoituu siihen ja sitä kautta meistä tulee ehkä vähän lähemmäs se susi kuin shihuahua noin niin kuin ajatuksena. Kyllä. Miten pitkiä paastoja sitten mielenkiintoista teet? Mä teen nyt aika lailla semmosia viikonlopun 3-4 päivää vaan syömättä. En ole nyt oikeastaan pidempiä tehnyt enää hetken aikaa, mutta se on ehkä enemmän sellainen tämän hetken protokolla, että noin menee yleensä aina sitten, kun vuoden ajat vaihtuu, niin se on niin kuin hyvä semmoinen shifti. Ja sitten noita niin kuin arjessa aika paljon tulee tehtyä sitä, että välttämättä ei aamupalat ja muut ole itselle se tärkeä juttu ja annettua keholle lepoa ja näin poispäin. Mutta noin näyttäisi olevan myös pitkäikäisyyden kannalta niin sen verran olennaisia juttuja, että se on itselle aika helppoa, niin ne on niin kuin arjessa kyllä tosi perusrutiineet. Mm. Onko ihan niin kuin täysin vesipaasto vai kuuluuko se kahvia, teetä? Mä teen aika lailla ihan vaan vedellä sitten noin, että noi on vähän spekulatiivisia sitten, että laittaako kofeiini tai kahvi sitten tiettyjä mekanismeja päälle, jotka vähän syö siltä efektiivisyydeltä, mutta yleensä ihan vaan vedellä. Joo, niin eikö siinä ole vähän eri niin kuin juttuja, jos esimerkiksi käytät kahvia, niin sitten ehkä johonkin tiettyyn osan se haittaa, mutta sitten se ei sitä, jos se tiettyä juttu haet sille, niin siihen se ei välttämättä haittaa, että se on vähän mistä kulmasta katsot. Kyllä, just näin, ja ei me ihan vielä täysin noitakaan ymmärretä, että näyttäisi siltä, että todennäköisesti kahvi, jos et sä laita siihen nyt mitään sokeria tai rasvaa tai muuta, niin varmaan ihan ok paastoillessakin, mutta ehkä se on itselle myös enemmän sitten, että sulla ei ole niinku välttämättä mitään sellaista, että sä ootat sitä kahvia, että näin vaan, että sit se on myös mentaalisesti vähän semmoinen harjoite vaan niinku olla itsensä kanssa ja näin. Mikä on sun suhtautuminen tuolle päihteisiin, jos puhutaan ihan, vaikka lähettää ihan kofeiinista ja alkoholista ja kaikista kovemmistakin päihteistä, niin mikä on tämmöisen biohakkerin suhtautuminen tämmöisiin aineisiin? Äärimmäisen kiinnostavia. Joo. Ei, kyllähän ne on totta kai niin kuin kaikilla tasoilla, oli se sitten henkkohtasolla tai kulttuurin tasolla tai muuta, niin ne on muokannut koko meidän kehitystä todennäköisesti paljon enemmän, mitä ihmiset yleensä miettii, että lähtien niin kuin jostain teorioista, että tyyli maanviljelyskin olisi saanut alkunsa siitä, että me opittiin fermentoimaan viljoja ja tekemään olutta siitä. Ja että alkoholi oli itse asiassa tosi paljon olennaisempi tekijä kuin pelkästään se ruoansaanti siihen, että me päätettiinkin pysyä vähän aloillaan ja niin kuin ottaa se homma. Mutta kaikki nämä niin kuin klassiset esimerkit, miten paljon joku kahvi on vaikuttanut vaikka meidän niin kuin kulttuurin kehitykseen, että kyllähän meidän ideat nopeutuu. Tuli jotkut niin kuin coffee shopit ja näin poispäin, niin se muokkaa kulttuuria niin perustavalla tavalla, tai ylipäätään eri kulttuurit, jotka määrittelee omalla laillaan itsensä myös klassisesti sen kautta, että mitkä päihteet on hyväksyttyjä ja mitkä ei. Ja totta kai meidän niin kuin nykyyhteiskunnassa työtehokkuuden ja kaiken suhteen, niin me ollaan valittu niin kuin kahvit ja muut, koska se edesauttaa sitä koko kehityssuuntaa, mutta ne on ehkä kaikki sellaisia juttuja, mihin meillä olisi hyvä olla kuitenkin semmoinen aika järkevä suhde. Eli totta kai klassinen, no, rautalankamallin esimerkki addiktiopuolelta on tämä niin kuin Rat Park Study, joka nyt ei ole ehkä ihan sellainen niin mustavalkoinen, mitä nyt seuraavaksi tässä annan ymmärtää, mutta ajatus on mun mielestä hyvä, että tutkijat laittoi joskus 80-luvulla rottia häkkiin ja laittoi niille kokainihydrokloridia niin kuin nesteeksi. Ja sitten katsoi, että okei, nämä rotat käy koko ajan lipittämässä tätä kokkelia ja lopulta ne lopettaa syömistä ja kaikki tämä. Ja sitten tutkija tuli vähän myöhemmin sillä, että vitsi idiotit, nämä on niin kuin sosiaalisia eläimiä, että tehdään niin kuin tämmöinen niin kuin super
parkki näille rotille ja siellä on vitsi juoksupyörää ja rottien tinderiä ja kaikki vimpan päälle, niin sitten ei koskenutkaan siihen kokainiin. Että tavallaan myös se ajatus siitä, että kyllähän me itse lääkitään monenlaisista syistä. Että jos sä kysyt joltain ihmiseltä, että miksi se polttaa tupakkaa, niin yleensä se on, että no mä vallitsen stressiä sillä tai mitä ikinä. Että ne on vähän niin kuin systeemisimpiä ongelmia ymmärtää se oma suhde siihen johonkin voimakkaampaan yhdisteeseen, joka muokkaa loppujen lopuksi meidän käyttäytymistä ja fysiologiaa tosi paljon, mutta että just sen takia ne on itselle äärimmäisen kiinnostavia, koska oikein käytettynä, niin sieltä löytyy paljon kiinnostavia juttuja ja myös semmoisia vähän kontroversaaleita ilmiöitä, mitkä totta kai nyt kaikki niin kuin, no, psykedeelit ja muut on taas ihan erilaisessa valossa tutkimuspuolen suhteen ja kulttuurillisesti, niin kuin meitä onkin jenkkeihin, niin kukaan puhukaan mistään muusta. Että ne on, niin kuin, kaikki nämä on avannut ovea osaltaan myös sen takia, että se on myös yksi teknologia. Että siinä, missä nämä tulee nämä laitteet ja muuta, niin meillä on se kemiallinen teknologia, joka myös mahdollistaa tosi paljon meidän tunnetilojen ja ajattelun muokkaamista hyvin, hyvin uusilla tavoilla. Että se on yksi ihan kiinnostavimpia sektoreita ehdottomasti itselle, mutta samaan aikaan siinä on aika paljon ongelmallisia ulottuvuuksia. Joo, tuo oli just tuo, mitä sanoit, tuo esimerkki tuosta kokainista, niin muistan just kun luin tuon Chasing the Scream-kirjan, tiedätkö kyseistä kirjaa varmaan, niin siinä just kerrottiin just addiktiohoidosta ja miten tuli tuo täysin sama esimerkki. Tuo on niin kuin todella mielenkiintoista, miten se oikeasti lähtee sieltä sisästä, että sulla on ehkä joku paha olo, mitä se sun pitää niin kuin peittää jollain toisella päihteellä. Että jos sulla olisi kaikki sosiaaliset suhteet hyviä, sulla elämä menisi hyvin, niin et siellä todennäköisesti tarvitsisi mitään niin kuin aineita niin todennäköisellä. Niin kuin. Kyllä, ja sitten tuossa tullaan myös siihen, että sen ei välttämättä ole pakko olla ehkä niin kuin meidän kontekstissa joku super vahva juttu, tunnesyöminenkin, niin että se menee sieltä jollekin vitsi bataattia, se niin kuin drug of choice tyyppisesti, että kaikki ne on työkaluja omassa mittakaavassaan ja se suhdekaan on se, mitä meidän pitäisi tässä pikkuhiljaa oppia ymmärtämään itsessämme, että mikä sitä meidän käyttäytymistä ohjaa ja miten me voidaan ymmärtää sitä paremmin. Mitä itse luulet, jos puhuit psykedeleistä, niin miten tulee muuttumaan vaikka niin kun, koska nyt se on tullut just mainstreamiksi Amerikassa, Suomessa on dokkari, missä puhuu A$AP Rockit ja muut tämmöiset julkisuuden henkilöt niistä, niin mitä itse uskot, miten tulee suhtautuminen niihin muuttumaan ihan kulttuurillisella tasolla lähitulevaisuudessa? Kai siinä on vähän se klassinen, että me vähän yliarvioidaan muutoksen nopeutta lyhyellä aikajänteellä ja aliarvioidaan pitkällä, ja tässä se pitkä ehkä on joku vuosikymmen tai näin, mutta aivan varmasti meidän niin kuin päihdepoliittinen keskustelu on sanotaan vuosikymmenen sisään tosi erilaisessa pisteessä. Suomi on ehkä siinä mielessä sen verran konformistinen ja konservatiivinen maa, että mä veikkaan, että täällä se saattaa kestää vähän pidempään mitä monessa muussa maassa, mutta kiinnostava tekijä on se myös, että sit katsoo jotain Sveitsiä tai Portugalia tai muuta, niin lainsäädäntö on muokkautunut tosi vahvasti ihan vain talouden takia. Että siinä on niin monta sellaista muuttujaa, mitä on vaikea ennustaa, varsinkin tässä ajassa nyt, kun katsoo, että mitä maailmassa tapahtuu. Että ainut, mistä mä voin olla varma, niin että sanotaan vuosikymmenen sisään, niin meillä on hyvin, hyvin erilainen suhtautuminen varmasti, niin kuin, no päihdekin on vähän jännä sana, mutta yhdisteisiin, jotka muokkaa meidän käyttäytymistä ja todellisuutta vahvasti, niin se on ehkä semmoinen aikajänne, mitä mä katson tosi isolla mielenkiinnolla. Joo, niissä on kyllä, mitä on itse johonkin tutkimuksia lukenut ja kuullut, niin just joku addiktioiden hoito on niin mielenkiintoista nähdä just jostain psykedeleistä, niin kuin, miten väärän suuntaan on joskus lähetty, koska niin kuin, sillä ollaan aivan jäätävän hyviä tuloksia saatu aikaan, niin kuin esimerkiksi just addiktioiden hoidossa. Kyllä, ja sitten nimenomaan, että ehkä se keskeisin muuttuja siellä on, että sitten kun alkaa tulla riittävän iso ongelma tai paine, vaikka just nyt talouden suhteen, niin sitten päättäjiäkin alkaa kiinnostaa, vaikka ei välttämättä olisi henkkohtasolla niin kuin poliittisesti ehkä ihan niin linjassa jonkun ilmiön kanssa, mutta että kyllä mä näen, että meilläkin on sitten sen verran nimenomaan ongelmia, mitä meidän pitäisi ajatella enemmän niin kuin terveyshaasteina kuin tavallaan puhtaasti poliittisina ideologisina ongelmina, että varmasti se tulee tapahtumaan. Kyllä, miten itse siinä Amazon samassa dokkarissa kerroit, kun olit siellä, kun kävit yhden ayahuasca-rituaalin tai mikä se onkaan tekemässä, niin oliko sulla itsellä jotain semmoisia tiettyjä oivalluksia, joku isoja lukkoja, avautuuko siitä? No se ehkä kyseinen sessio ei ollut silloin mikään sellainen niin tutkimusmatka itteen, mutta on ollut aika hyviä työkaluja itsellekin niin
ehkä tiivistettynä, ei niinkään nyt jotain vitsi lapsuuden traumoja tai addiktioita itselle, mutta enemmän vaan myös muistutusta siitä, että nimenomaan kuinka rajallinen meidän arkitietoisuus ja havainnointi ja muu on, että just jos mietitään sitä biohakkerointia, niin kyllähän meidän niin koko aistijärjestelmän oikeasti syvempi ymmärtäminen ja näin, niin on aika ytimessä sen kanssa, että miten me mietitään ylipäätään itseämme ja meidän suhdetta tuota maailmaan, mutta se siitä varmasti mielenkiintoista tekeekin, että niin kuin noin nopeasti muistuttaa siitä, että okei, että tämä sun koko mentaalinen rakenne ja kartta maailmasta, niin tätä voi ehkä katsoa vähän eri perspektiivistä myös, mutta enemmän se on nimenomaan myös sitä, että miten me valjastetaan noin nimenomaan järkevästi terapiakäyttöön ja eri ilmiöiden tutkimiseen, mutta ehkä lyhykäisyydessään niin noi on kyllä tarjonnut itselle tosi paljon. Mm. Joo, monet sanoneet tuo just tietynlaista perspektiiviä niin kuin elämään kyllä hyvin. Miten hei, nyt on ollut vähän erikoinen vuosi, just koronan takia on niin kuin vähän vaikuttanut kaikkiin isoista, niin miten kun oot niin oot tietoinen kaikista näistä ravintopuolista, niin miten tämä olisi teidän tekemisessä vaikuttanut isosti? Oletko huomannut mitään isoja muutoksia vaikka tällä kentällä? No hyvä ilmiö on se, että oikeastaan niin kuin terveyssektorilla homma kehittyy entisestään. Et niin kuin siinä mielessä yksi niitä aloja, missä selvästi näkee, että ihmiset on kiinnostunut niin kuin paremmasta safkasta enemmän ehkä taas sen takia, että jos aiemmin se on ollut, että jollekin nyt tulee se joku vitsin nivelrikko tai reuma tai muuta, niin sä alat miettiä enemmän sillä, että niin, että nyt kun on kipua, niin nyt on pakko ruveta vähän tekemään jotain eri tavalla. Mutta nyt meillä on ehkä kulttuurillisella tasolla noussut taas pintaan se, että totta kai mä näen ehkä enemmän sitä myös, että se on niin kuin systeemisempi, ihan niin kuin ekosysteemitason ongelma, että me ollaan vaan niin kuin kustuttaa homma niin tehokkaasti, että sitten eri virusvektorit ja muut senkin takia lisääntyy entisestään. Mutta yksilötasolla niin ostokäyttäytymisessä näkyy, että terveellisemmät safkat, noin firmat, missä itsekin on mukana ja näin, niin nehän niin kuin painaa vaan entistä kovempaa tuolla. Että se on jotenkin, niin kuin, no huono sanoa ehkä niin, että on siitä tyytyväinen, mutta siis tavallaan, että se on hyvä merkki, että niin kuin ravistelu on kyllä helposti niin kuin saanut aikaan aika isoja muutoksia ihmisissä. Mutta siellä menee hyvin. Joo, se on hyvä kuulla. Ihmiset kiinnostuu enemmän terveydestä, niin erittäin hyvä asia. Miten näet sitä itse tälle, jos puhutaan huonoista puolista? Paljon on ollut vaikka mediassa juttuja ja ylipäätään niin kuin aika selkeä ilmiö tälle, kun ihmiset joutuu eristäytymään. Ja näetkö, että se tulevaisuudessa tulee jotenkin huonona asia, jos esimerkiksi ihmisten mielenterveydelle ja muuten, kun ei ole, kun sekin paljon puhut just sosiaalisten suhteiden tärkeydestä, ystävien niin kuin tärkeydestä siinä lähellä, niin mitä näet, tuleeko tämä tuomaan jotain uusia kulmia niin kuin tulevaisuudessa? No on se jo tuonut, ja totta kai jos miettii terveyttä sillä on oikeasti niin kuin isossa mittakaavassa, niin tärkein yksittäinen tekijä on se yhteisö. Niin kun se on terveellisin juttu, mikä meillä on. Ja on nyt hauska ajatus, että jos sä oot jossain vankilassa niin kun murhaaja ja raiskaajan keskellä, niin kun pahin juttu, mitä sulla voi tehdä, niin on niin kun eristää sut. Et on toi totta kai mun parempi puolisko on psykologina tekee hommia ja sieltä itse toki tässä on myös nähnyt myös, että kyllä se niin kun ongelmallisuus on lisääntynyt jo nyt tosi selkeästi sillä puolella, että niin kun sipuli ei pysy kasassa monella todellakaan samalla tavalla mitä aiemmin ja jos me eristetään enemmän vielä itteemme ja ehkä digitalisoidaan tätä niin kuin yhteisöllisyyttä vielä entisestään, niin samaan aikaan se nostaa tavallaan live-vuorovaikutusten ja tapahtumien ja muiden arvoa, mikä on tietyssä mielessä itselle hauska sillä, että kyllä mä tykkään tapahtumista ja kaikesta siitä, että niistä tulee vähän niin kuin eksklusiivisempia juttuja, mutta se on niin perustavanlaatuinen ihmisyyden uusi vaihe tai muuta, että sillä on tosi kauaskaan tosiaan niin kuin ihan puhtaasti terveysvaikutuksia sekä mentaalipuolella että myös ihan fyysisellä. Niin teilläkin taittaa olla niin kuin biohakkereiden kanssa, kun teillä on paljon tapahtumajärjestämistä, niin se nyt on varmaan ei ole missään parhaassa tilanteessa sen suhteen tällä hetkellä. Ei ole, että varmaan nyt loppuvuodelle kuitenkin tarkoitus on järjestää Helsingissä Biohacker Summit, mutta aika näyttää. Niin eikö se ole siinä I Love Me? I Love Me oli nyt peruttu, mutta toistaiseksi ainakin niin linjaus on, että järkättäisiin summittiin. Joo, onko sinne tulossa ihan ulkomaista puhujia vai mikä siinä on tällä hetkellä? Joo, se on ollut aika lailla aina kansainvälinen eventti, että varmaan suurin osa kävijöistä on ollut ulkomailta ja näin, että katsotaan nyt, että mitä syksy tuo tässä tullessaan, mutta se on
ehkä jopa suuremmaksi osaksi ulkomaalaisia ihmisiä. Okei. No, mukava kuulla, että toivottavasti nyt vielä järjestämässä. Hei, vielä jos vähän tuosta ravinnosta. Tämmöinen tuli mieleen, kun moni saattaa luulla aina, jos puhutaan vaikka biohakkereista, niin kuin mitä niin kuin niiden lautasille tulee, jos vaikka rupeaa syömään. Niin vähän puhuttiin tuosta, että siinä on just niin kuin tietyt ainekset on sulla enemmän käytössä kuin monilla muilla. Mutta sitten mitä on semmoisia, niin tai minkä tyyppistä ruokavalioa noudatat? Tai sitten jos käyt vaikka ulkona syömässä raflassa, niin onko sulla silleen, että pystyt se valihtamaan siellä mitään, vai onko se, että aina pitäisi olla ne tietyt, niin kuin tietyt terveystuotteet siinä? Eipä oikeastaan. Että tietyssä mielessä itse nyt on sen hyväksynyt, että taas jos mä mietin sitä, että mikä arvo sillä sosiaalisella aspektilla on terveyteen versus se, että sitten elämästään tekee kovin vaikeita niin kuin sen raamin sisällä, niin kumpi on tavallaan nettopositiivinen, niin ehkä nyt yleisesti voi sanoa, että totta kai mä nyt, jos me mennään jotenkin ulos syömään ja näin, niin mä vähän ehkä muokkaan sitä ja näin, mutta en mä ole sillain, että niin kuin, nyt en voi syödä tätä, koska tämä ei ole ketogeeni. Niin, että ei mulla ei ole sinällään mitään sellaista niin kuin must-must-juttua, että mun nyt pitää noudattaa jotain tosi tiettyä raamia, mutta ehkä se on enemmän myös vähän semmoista isomman mittakaavan ajatusta siinä, että sitten mieluummin organisoi ylipäätään sitä sosiaalista elämääkin niin, että sitten kokkaillaan jossain himassa tai näin, ja jos se on niin kuin jotenkin nyt se juttu, mitä haluaa siinä edistää, mutta aika vähän sanotaan tuommoisessa mittakaavassa, että sitten se on se niin kuin paljon kasviksia ja niin kuin perussetit, että ei siinä mitään sen kummaa. Niin, vähän tulee siihenkin, mä rupesin 80-20 sääntöä, että kun se on se perusta kunnossa, kyllä, niin sitten jos käyvää ulkona syömässä, niin ei haittaa, jos siinä ottaa ison pastaanneksi ja lasin viiniä vaikka, että se ei tee. Ei, ja varsinkin sitten, jos pistää niin kuin mittakaavaan, että sitten ylipäätään se, että mä nyt olen jossain tässä keskustassa ja hengitän rengaspölyä, ja nyt sä rupeat vähän niin kuin miettimään, että minkä verran tämä nyt niin kuin suhteessa sitten siihen, että oliko tämä nyt, ei luomu tomaatti tässä. Niin kuin, ehkä semmoinen mittakaava-ajatus on siinä niin kuin vähentänyt sitä, että olisi semmoinen niin kuin kiinnostus tai tarve sitten siinä kontekstissa hifistellä niin paljon, että sitten mulla on jotain pieniä juttuja, että mulla on jotain ruoansulatusentsyymeitä, koska mä tiedän vaikka, että no nyt jos mä syön ton tyyppisen setin, niin sitten mä oikeasti väsyttää sen verran, että se ei olekaan hyvä juttu. Että ne on ehkä ton tyyppisiä kompensoivia tekijöitä, mitä sitten tuo siihen puoleen, mutta ei mitään sen kummempaa. Niin ehkä tuossa vaiheessa rupeaa, niin kuin sanoin aikaisemmin, että onko mennyt hulluuden puolelle, niin tuossa rupeaa sitten, jos rupeaa just kaikkea niin kuin miettimään tuolla, kun kävelet, ja sitten kun olet puhunut paljon just sisäilmasta, niin kuin mitä on, niin kuin, ei ole niin kuin puhtainta sisäilmaa yleisesti ottaa näissä rakennuksissa, jos kaikkea rupeaa optimoimaan, niin siinä vaiheessa se varmaan menisi. Ja onhan se ihan perusteltu, jos sä nyt oot joku huippu-urheilija ja sulla on niin kuin selkeä joku tavoite ja näin, niin se on vähän semmoista mielen sukkerointia myös, että okei, mä teen kaikkeni tämän jutun eteen tai näin, niin se on totta kai niin kuin eri tavalla perusteltu ilmiö, mutta ei mulla ole ihan niin sellaista niin kuin fanaattista intoa nyt siihen, niin kuin, että jokainen muuttuja pitäisi, että kuormittaa enemmän kuin antaa. Hei, tiedätkö sen foorumin ostoskeskuksen ison seinän, mikä on se iso mainospaikka siinä? Jos saisit sen viikoksi itsellesi, mutta siinä ei saisi olla mikään biohakkereiden mainos tai mikään oma mainos, vaan siinä olisi niin kuin joku semmoinen teksti suomalaisille ihmisille, niin mitä lukisi foorumin seinässä? Tämä on vähän näitä, jos miettii, mitä Tim Ferrisillä on ollut vastaavista, niin yksi mun mielestä ihan parhaita taisi olla, en muista kenellä oli tämä joku, että niin kuin, älä usko kaikkea, mitä ajattelet. Kyllä. Tai joku tämmöinen, että varmaan mä vähän niin kuin flirttaisin sitten sinne suuntaan, että mieti omaa ajattelua. Toi oli eka, mikä tuli mieleen. Kyllä, eli kyseenalaista vähän omia ajatuksia. Että... Niin, se ei aina tarkoita, että me ajatellaan jotain, että sitä on pakko uskoa. Se on vaan niin kuin striimi. Niin, etkö tuostakin taisin jostain just haastelusta, joskus sanoit, että niin kuin kaikilla näillä ravinnoilla ja asioilla, mistä puhut, niin ei ole aina tarkoitus just siitä paasata sinne ravinnosta, vaan se, että ihmiset ruppeisi ajattelemaan omilla ajatuksilla, miten ne vaikuttaa kaikkeen. Niin, toi on se ehkä tietyssä mielessä itselle ollut aina haastavaa, että minkä verran on niin kuin kädet mullassa sen niin kuin hyvin pragmaattisen puolen kanssa versus sen sitten, että kyllähän se on ihan selkeää, että haluatko sä opettaa jonkun niin kuin kalastamaan vai antaa sille sen kalan, että tavallaan enemmän se on kuitenkin itselläkin, kun näkee niitä oikeasti haasteita tai muuta, niin se on kuitenkin se tavallaan suhtautuminen tai ajattelutapa tai muu, mikä ehkä pohjimmiltaan voisi sanoa sairastuttaa ihmisen tai on sellainen niin kuin ydinhaaste siinä, niin joissain tilanteissa se voi olla sitten, että ihminen saa sen jonkun niin kuin ruokapäiväkirjan tai muuta ja pikkuhiljaa se muokkaa sitä ajattelua, mutta enemmän oma viestintä on ollut vähän niin kuin suorempaa siihen, että heitetään tuohon nyt niitä kiviä, että jos se pikkusen alkaa säröilemään, niin se riittää, mutta
Mut joo, ajattelu. Kyllä. Mitenkäs hei, tää kysymys kanssa kysytään kaikilta yleensä tähän aika loppuun, että millaisen perinnön haluaisit jättää tälle maailmalle niin kuin pitkä aika siitä, kun olet lähtenyt pois täältä? Kai se ehkä ytimekkyydessään on, eilen jotain podcastia nauhoitettiin ja siinä kanssa kysyttiin vähän tämmöisistä niin kuin omista mantroista tai näin, niin kai se niin kuin tiivistettynä on, että paremmaksi kuin mitä se oli niin kuin aiemmin. Hmm. Ja mä mietin tota vähän niin kuin kaikkien tilojen tai kohtaamisten tai muiden suhteen, että sitten niin kuin se joku paikka, minne mä tulin, niin että mä en ainakaan jättänyt sitä niin kuin huonommaksi. Hmm. Mutta ei mulla mitään sellaista niin kuin, vitsi, Gary Vaynerchuk-maista tota, jetsien ostamista tota, legacy-ajatusta ole, että tota, summattuna varmasti vaan se, että se niin kuin oma isomman tason jalanjälki olisi sellainen, mistä on ollut hyöty. No siitä on kyllä varmaan jo tähänkin mennessä, jos miettii vaikka viimeistä vuosikymmentä, niin miten paljon on Suomessakin jo niin kuin ruokatottumuksi ja tämmöinen lähtenyt muuttumaan. Ne on pitkälti niin kuin näiden brändienkin kautta, missä olet sekin ollut niin kuin mukana pistämässä niitä pystyyn. Mutta ehkä just sekin on itselle, että mä olisin niin kuin vuosikymmen sitten nähnyt sitä polkua, että minkälaisia muotoja se on ottanut, niin sen takia itselle myöskään, että mulla ei ole semmoista, että nyt 10 vuoden päästä mun pitää saavuttaa näin ja näin jutut, että mä tiedän, että se intressiä ja muiden määrä tulee saamaan erilaisia ilmentymisen muotoja, niin ainut oikeastaan, mikä tällä hetkellä tuntuu järkevältä linjalta, niin on se, että niin kuin tekee ne jutut niin, että siitä on arvoa ja hyötyä muille. Niin, ja kun puhuttiin, niin terveys ja kaikki teknologia muuttuu niin nopealla aikataululla tällä hetkellä, niin ehkä vähän vaikea nähdä silleen, että okei, haluaa olla tuolla 10 vuoden päästä, koska tässä kukaan ei voi tietää, minkä näköinen näyttää terveyskenttä tai teknologiakenttä. Kyllä. 2030. Tässä me höpötetään 2030 telepaattisesti Neuralinkki päässä tota VR-laseille sinne jonnekin, en mä tiedä. Se on ihan kiinnostavaa ajatella aina noita välillä. Kyllä. Mutta ei, tähän on hyvä lopettaa, rupeaa aika käymään vähin. Niin tuota, haluatko kertoa tässä kuuntelijoille vielä loppuun, että jos haluavat oppia lisää Jaakko Halmetojasta biohakkereista, niin mistä kannattaa lähteä seuraamaan ja ehtimään materiaaliin? Syvää Googlelta Jaakko Halmetoja. 2020 pitäisi löytyä. Joo, ja lukekee myös yhdessä tuo biohakkereiden käsikirja. Siellä löytyy erittäin hyvin avattuna näitä teemoja. Niin ei mitään. Paljon kiitoksia Jaakko ja käykää pistämässä tuota Jaakko seurantaa ja käykää pistämässä podcast-ilmiön seurantaa. Niin oikein paljon kiitoksia. Kiitos, tämä oli mahtavaa.